uusi kamera. Huomenta. Huomenta. Tervetuloa. Royce and Joen. Nauhoittaa ja soittaa se mikrofoni. No vaatteko sä äänitetään tällä? Niin koko levy? Niin. Tää on nää biisit. Niin turhaa, sitä nyt mä katon. Tuo päälle äänet on tietysti vähän hankalaa, mutta kai me jotain keksitään. Onko toinen kamera katon, niin siihen sitten. Monta kertaa tulee kameralla. Niin. Sitten vaan leipoo iMoviessa ja sitten yrittää saada tuulossa. Jotenkin. Tees jotain, niin näyttäis siltä niinku tehtis jotain. Siellä aamulääkitys jälleen ottamatta. Mikä on tietysti hyvä merkki heti. Niin kuin tavallaan tiedän se, mutta en tiedä vielä syvästi. Itselleen vaan semmoista uhkaavaa alahankamattoja. Yllättäen. Oletko mihinkä biisi ikinä ehdottanut semmoista uhkaavaa alahankamattoa? Kato. Kauhea kepitys. Pohjoismaiden nopein rodeisin soitto. Vuoden 78 rodeisin soitto Suomen mestari. Yhtään mitä sointoja, mitä se säveli. Verkkopiuhan. Verkkopiuhan siis muuntaja. Eikö se, että me saan se katsot Mäkkiin kiinni? Mä jätän kurut kokonaan pois. Kyllä ne varmasti käy. Katsotaan sitten, jos kaipaa, niin lisää. Pakettu se keikkajullari, se räpisi liikaa. Niin.
Eli Piano Sordino syntyy kätevimmin kotioloissa Kepakittusen Rautalankabändin julisteesta ja Embo Vessapaperista. No niin, helppo. Waiting for someone to carry me over. Päivä 3, day 3. To carry me over, for someone to carry me over. Distant suns, distant lights. Tää on rikki tää ääni on ei hyvä. Tuo ei tullut mennä soittamaan Metallican bassoa. Joo. Mut nimittäin aika paljon saman näköinen. Niin on muuten. Niin on. Mä äsken huomasin samaa. Voisi tuurata. Ai nyt ei mene niinku ambient bandin basistista. Ei mene. Ei tolla parralla. Siinä pitäisi olla joku semmonen niinku synä, semmonen niinku oikees hulluna vinkuva tai sitten joku slaidi tai joku se. Yleisölle kertoa, että mikä sulla niinku on tää juttu niinku tässä? Ihan normaali etitään melodia soitinta. Pikkus tyrkkäri roskapöntössä ja monosyntse. Tähän kerätään kaikki pedaalit tää löytyy. Sit kun on semmonen ääni, ettei sitä enää tunnista miksikään, niin sit vetetään kaunis melodia. Tähän on vielä aika tunnistettu, aika kauniskin. Että Thank you.
siinä.